niin kauan kun mulla on itselleni semmoinen olo, että jes, kuoroharjoituksiin, niin kauan mä olen tyytyväinen. Mullahan on aika monta kuoroa edelleenkin vielä, että Filomela ja Gregs Muusikus, joka on entisistä Sibeliuslukiolaisista synnytetty, ja sitten Klemetti-opiston naiskuoro ja sitten vielä tämä Vilhelminassa seniorikuoro. Me ollaan oltu isoilla konserttilavoilla ja voitettu kilpailuja. Ja sitten Gregs Muusikuksen kanssa niin me ollaan oltu esimerkiksi Olympiastadionin Cheekin konsertissa taustakuorona. Filomela voitti maailmanmestaruuden tämmöisessä kuorokilpailussa. Ja se oli siis semmoinen ihan huikea hetki. Siellä kuorolaiset pyydettiin sinne lavalle. Sitten me jännitettiin, että mitä meille käy. Ja sitten yhtäkkiä niin kuin sanotaan, että me ollaan voitettu. Ja Suomen lippu nousee sinne tankoon ja sitten maamelaulu alkaa soida. Et mä tunsin olevani silloin, kun nyt mä tiedän, että miltä urheilijoista tuntuu. Kun 90-luvulla tein töitä Gregs Muusikuksen kanssa, niin siellä kuoron riveistä alkoi nousta säveltäjiä. Virpi Eromaa, näitä nuorempia. Ja se on hauskaa, miten nämä, niin kuin, että Virpikin on laulannut joskus 2000-luvulla ja Jussi Chydenius 90-luvulla, niin heidän kanssa yhteistyö jatkui. Huippukohtia on ollut todella paljon ja joskus tuntuu siltä, että se, niin kuin se perustyö on se huippukohta. Ja sitten esimerkiksi just se, että kun olen nyt aloittanut 7 vuotta sitten työskennellä tuolla Miina Sillanpää -säätiön Vilhelmiina -palvelutalossa asukkaiden ja muistisairaiden, ja sitten on perustanut sinne semmoisen Laulusta voimaa -kuoron, niin jotenkin tuntuu, että se on huippuhetki, se joka torstai, kun mä sinne menen. Toistakymmentä asukasta istuu siinä, ja kun monen kanssa ei voi keskustella ollenkaan. Ja sitten kun me ruvetaan laulamaan, niin heille tulee hymy kasvoille ja silmät rupeaa elämään. Kun kuoro tulee lavalle, niin ne kantaa mukanaan semmoista taikaverkkoa. Ja sitten kun ne tulee sinne lavalle, niin ne heittää sen verkon yleisön yli. Että kaikki on sen saman taikaverkon alla. Ja ne olisi niinku ne semmoiset hetket, jos siihen pääsee, niin sitten on hyvä olla.